Ei voi sinua. Voi sinua. Juhu. Semmoinen on, niin se on kyllä niin ihana. Mikä? Video joo. Sitten semmoista mä kattelin toisena niin semmoinen Yamaha mikä X-Max. Se on niinku kotiin. Vähän niinku vastaavaa. Mikä siinä on? Pihassa, jos sen kotipihassa, mutta kun lähdetään tänään, mentiin tuolla Reijon ja puutarhaalla siellä, niin se oli niin jännä siellä se. Rajalla istui ja nyt ei pitellä. Entu, me oltiin siellä kaukana tuolla pihassa, niin ei siinä se istu vaan. En tule, siis se tuli tähän rapuun, ettei sinne. Joo. Sitten mä kannoin sen tuonne mentiin siellä. Niin Janne, kun se lähti ihan kaikki oli jännää. Puolitoista tuntia oltiin viereltä ja oltiin tuolla ulkona, niin se väsähti niin, kun se tuli sisälle. Niin. Se on nukkunut Maton syöt. Se rahastaa maton tonne. Tää pieni koiru, se rahastaa tonne olohuoneen. Tuo on mato. Tämä on mato. Kauhe. Mä istuin tuolla ja katsoin, että katsotaan nähdä salkus. Ei antanut peruutti ja sitten voi mahdoton ja se on sen kaksi ja puoli. Kun se ei ole kaksi ja puoli on pari metriä. Niin, mutta kuitenkin tälle tämmöiselle otukselle, niin tälle ei ole semmoiset isot, no käpäät, niin kuin pennulla on se. Se on kauhean pienet sillat jalat. Niin. Ja sitten se näyttää tietysti vielä pienemmältä, kun niillä on noin karva. Niin. Kun niissä on lyhyt karva ja sitten noissa jaloissa on karva tohon asti. Niin. Voi olla, että niin tommoinen vuosikausi, että vieläkin on noin pienellä yöllä. Vaaleneeko kovat siitä tulee vähän ihan vaaleet. Ihan se varmaan tulee sama värinen kuin äitinsä. Semmoinen pellava. Joo, vähän ne pellaa värinen. Oliko sinä 14 edessä? Nytkö possu saa kyytiä? Ei saa. En tiedä mikä saa kyytiä. Kylläkin se rumentaa se kesti, että sillä on jokunen semmoinen tuossa. Jos se innostuu. Ja vinkupois on niin nyt tuolla. Mikä sinulla nyt? Niin on, kun Riina tuli Onnenpäivänä ja toisille.